Hei, se on Jukku täällä ja oikein hyvää joulukuuta. Kyllä. Ja ensi vuonna mä tein joulukalenterin, eli joka ikinen päivä 24 video. Joka ikinen päivä yksi video. Ja niin, nyt mä ajattelin tehdä taas joulukalenterin, mutta vähän erilaisempana. Viime vuonna joulukalenterin ruuhuissa mä oikeastaan tavattiin joulukalenteria, mulla oli 2 kalenteria, mutta nyt asiat on vähän muuttunut. Ensinnäkin mulla on 3 kalenteria, mitä avata. Ja nyt mä oon vähän kuvaillut eri päivien videoita. Joinakin päivinä, ainakin tiettyinä päivinä tulee joulukalenterin video ja mysteerijouluvideo, missä vaikka pelaillaan videopelejä. Kyllä nykyään tällä kanavalla pelataan videopelejä. Ja ensimmäinen videopelaamispäivä tulee nyt ykkösluukun ja 6. luukun väliin. Sillä itsenäisyyspäivänä on luvassa kanssa pelivideo. Mutta eiköhän mennä suoraan tähän ensimmäiseen joulukalenterin videoon. Jutusi. Ja mulla oli vähän huono joulukuun alku, sillä mä oon vähän kipeä, jos tuon äänestä kuulee. Mä en mennyt tänään kouluun. Siksi tää video varmaan tulee vähän aikaisemmin kuin yleensä. Mä kuulen nää yleensä kun mä tuun koulusta, mutta nyt en mennyt kouluun. Mutta kyllä mä pystyn tän kuvata esiin. Mutta joo. Elikkäs niin mutta ennen kuin aletaan avaamaan tätä joulukalentereita, niin mulla on joulukalentereina tänä vuonna tällainen patukat ja karkit kalenteri, Marabu Oreo-kalenteri ja jälleen kerran tämä Pokemon-kortti joulukalenteri, mutta tämän vuoden versiona. Juu, eli 3 kalenteria. Ja täällä on jouluvalot ja joulukuusi, muovinen semmonen. Ja on se tuppinettä tältä. Ja joo, mutta eiköhän me suoraan video. Aloitetaan vaikka siitä, minkä mä ensin näytin. Eli patukat ja karkit kalenteri. Juu, on vähän samantyyppinen kuin se viime vuonna, vaan vitsi ärsyttävä. The Candy Calendar. Mutta täällä on vapatukkoja. Eli toivottavasti tää ei mene mulla mäsääksi kesken. Jos haluatte nähdä, kun mä rageen joulukalenterille, niin katsokaa, oliko se 19 videoa ja 24 videoa, niin niissä näette, kun mä rageen sille joulukalenterille. Mutta nyt, nyt mä löysin ykkösluku, eli on pitkä. Mikäköhän siellä voi olla? Tuossa ykkösluku. Tuossa pätkiksen kohdalla. Olisiko siellä vaikka pätkis, kun se on pätkiksen kohdalla? Vai? Tuossa sama avausmekanismi, niin kuin siinä Candy-kalenteri. Mä en yhtään muista, että minkälainen se avausmekanismi oli. Tai että miten sen saa auki. Tällaista se on nyt joka joulukuun päivä. Oho! En oli
täysin väärässä. Tai mä ensin, että kyllä se patukka oli, mutta ei pätkis, vaan vadelmajugurttia, maitosuklaa, kyllä. Joo, mä maistan tuo vaikka videon lopussa sitten. Joo, siinä oli ykköslukku tässä. Joo, eikä panna se takaisin tänne paikoilleen, jos pysyy. Pysyyhän se. Ja sitten tähän mulle uudempaan kalenteriin. Marabou Oreo-kalenteri. Joo, eikö heti mennä ykköslukku? Paremmin vitsi, tässä on niin pienellä nämä numerot. Mitä tuossa on ykköslukku, jos mä oikein näin. Joo. Tuossa on ykköslukku, et tuota ehkä sata varmasti näe, kun on niin pienellä. Vitsi, kun se on niin pienet avaus. Jaa, sieltä löytyy aivan perus tuota Marabouta maitosuklaata. Että ei ainakaan tänään mitään tuu. Ei se ei ainakaan tänä päivänä mitään Oreo. Mutta näitä ei tarvitse maittaa, koska se pakentaa vasta runnolla. Laitetaan takaisin ja nyt se kalenteri, mitä on odottanut ehkä kaikista eniten. Eli Pokemon-kortti joulukalenteri, eli 2025 edition. Juu, nyt on vähän eri väri. No viime vuonna oli vihreä ja nyt on tämmönen violetti. Joo, ja viime vuonna oli silleen järjestyksessä 1, 2, 3, 4, mutta nyt on sekaisin, eli nyt tässäkin pitää etsiä, että mutta ei tarvinnut kauan etsiä. Ja tässä kalenterissa on yksi hyvä avausmekanismi. Tuota vaan sormeen. Justi kun sanoin, että se on hyvä avausmekanismi, niin tämä meni vähän. Mutta tästä vaan vetää se. Kyllä, ja tällainen siitä irtoaa. Mikä sieltä tulee? Viime vuonna taas kortti heti ekasta. Ja niin näköjään tänäkin vuonna. Sieltä no ne tietenkin se tippuu lattialle. Taas näitä muoveissa on. Articuno. Muoveissa. Joo. Sellainen tuli ykköslukusta. Siinä on ykkönen. Joo. Siinä oli tämäkin kalenteri. Siihen on paikalle. No niin. No eiköhän nyt maitella tätä patukkaa. En edes muista, että olen ikinä maistanut tällaista. Mikä tää oli? Vadelmajugurtti maitosuklaa. Niin on näitä jogurtteja. Joo, aika oudolta maistuu, mutta kyllä tätä syö. Joo. Kyllä tää on nämä hyvä. Juu. No eiköhän tää joulukalenteri joutuu ykköslukkualla olemaan tässä. Joten nää huomenna seukki luukussa. Kiitos, että viran toivottavasti tykkäsit ja
Ja mä nyt menen lepäämään, koska mä oon kipeä. Mutta joo, heippa!